Nyt mun mission on ollut nämä vuodet se, että Suomeen ei tulisi enää yhtään katkeraa vanhusta. Eli niin kuin jollakin tavalla... ja siis mitä perustuu? Siis se, että harvoin näkee katkeria vauvoja, katkeria lapsia. Että me ei siis synnytä semmoisena, vaan niin kuin se on enemmän, että me kasvetaan matkan varrella katkeriksi. Ja toivottavasti kukaan meistä ei kasva sellaiseksi. Ja jos joku on kasvanut, niin no, semmoista tapahtuu. Mutta siis mun ajatuksen mukaan se johtuu siitä, että ei ole matkan varrella uskallettu toteuttaa sitä omaa elämää. Moikka, minun nimi on Tomi. Mä oon Henkka. Ja meillä on tänään vieraan toi Koppelomäen Ilkka. Ja Ilkka on siis valmentanut suomalaisia jo vuodesta 2008 kohti parempaa elämää. Ja kirjoittanut myös kirjan Saa mitä haluat. Joo, ja jutellaan Ilkan kanssa vähän hänen historiastaan ja tästä kirjasta, miten hän on tullut pitkän matkan valmentamalla suomalaisia ihmisiä. Ja jos et ole hei vielä ottanut meidän kanavaa haltuun YouTubessa, Spotifyssa, iTunesissa ja muissa kanavissa, niin nyt tee se viimeistään. Tämä on Ilmiö podcast. Jes, eli moro Ilkka. Ihan mahtavaa, että saadaan sut meidän vieraaksi. Ja ihan tähän alkuun me haluttaisiin vähän pureutua syvemmin, että kuka sä oot? Selvä, pureudutaan syvemmin muuhun. Kuka mä oon? Siis sitä mä oon varmaan miettinyt tässä niin koko elämää. Ja sitä omat asiakkaatkin paljon kyselee, että ketä ne on. Mutta siis tälleen niin kuin, riippuu kuka kysyy. Teille mä voisin sanoa, että no mä oon isä. Mulla on pieni poika, semmoinen vajaa 6-vuotias. Nykyään mä oon maalaistalon isäntä. Mitä mä myös ikinä uskon, että musta tulee. Mä oon siis Multialta maalta kotosi. Niin kuin mä vannoin, että mulla ei ikinä tule omaa taloa tai mökkiä, koska mä en halua käyttää aikaa niiden kunnostamiseen ja siihen kaikkeen työhön, mitä siitä tulee. Mutta niin kuin elämä voi ehkä ihan muuttua. Nyt meillä on 5 kanaa ja kukkoja ja muutettiin tuossa maalle ja vaimo siellä. Mutta työasiassa niin mä koen, että mä oon kaikista eniten itsensä johtamisen valmentaja. Autan ihmisiä niin kuin ohjaamaan sitä omaa elämää jollakin tavalla johonkin suuntaan. Vapaalla mä enemmän niin kuin mä tykkään, että mä oon elämästä nautiskelija. Tuli löytää keinoja, että miten tästä elämästä saisi maailman siisteimmän kokemuksen ja voisi nauttia sitä parhaimmoisella tavalla. Okei. Etkö sä nyt joku 12 vuotta tehnyt tämmöistä ihmisten johtamista, valmentamista? Joo. No siis 2007 perusti Uskalla innostua, jonka tehtävänä tuli viedä itsensä kehittämistä eteenpäin. Ja sitten oikeastaan se 2008 mä olin semmoista omaa valmentamista. Että 12 vuotta nyt voisi sanoa, että sitä valmennustyötä. Miten se päädyit tuohon? Miten se uskallisi tehdä semmoisen hypyn siihen yrittäjyyteen, niin kun se on niin iso loikka varmasti ollut silloinkin, kun ei varmaan ollut ihan niin kuin kovin turvallinen tulevaisuus siellä siinä vaiheessa, kun niin kuin ajattelit tehdä tämmöistä? No toi ei jännä juttu, siis turvallisuuden voi käsittää monella tapaa. Mä en tiedä, että oliko mulle silloinkaan hirveän niin kuin tarkkaa se, niin kuin se turvallisuus siinä. Et mulla on tärkeää ollut vapaus ja se, että mä saan tehdä haluamani tavalla. Mutta mä oon siis aloittanut yrittäjänä jo vuonna 2002. Ja mä perustin tämmöisen hieronta-alan yrityksen. Siinä oli yksi työntekijä, se oli minä. Ja se toiminta oli pientä ja sen tärkeänä osana oli vapaus. Et mä sain tehdä sen verran töitä, kuin mä halusin. Mä treenasin triathlonia ja mä kävin 3-4 tuntia töissä ja sitten menin reenaamaan. Tää oli niin kuin suurin piirtein se kaava. Ja perjantaisin, kun työt oli ohi, niin mä muistan aina lähin autolla ajaa kotiin ja pupitin ja silleen, että tiesin, että viikonloppuna ei tarvinnut miettiä töitä. Paitsi silloin, jos oli viikonloppuna esimerkiksi joku polttarikeikka. Että piti mennä polttareihin hieromaan, mutta muuten se on niin tosi vapaata ja semmoista yksinkertaista. Ja mun mielestä se yrittäjyyden mörkö on se, että se on hirveät riskit ja näin. Ei siinä hieroja yrittäjänä ollut kyllä mun mielestä niin riskiä. Ja mun niin katsoa siitä näkökulmasta, että mä silloinkin uskon, että jos sä teet jotain duunia hyvin, niin sulla riittää aina asiakkaita. Eli siinä ei ollut hirveästi kustannuksia, mä kävin firmoissa hieromassa ja näin. Mulla ei ollut mitään kiinteitä kustannuksia. Ja ne aloituskulut oli joku 400 €. Ja näin. Mä olin niin tehnyt ne muutamassa viikossa sitten jo ne aloituskulut. Ja nyt sen jälkeen mä menin yliopistoon opiskelemaan. Ja menin sinne sen takia, koska mun isä sanoi, että sun kannattaisi opiskella oikea ammatti itsellesi. En mä tiedä vieläkään, mikä on oikea ammatti, mutta mä oon kuullut, että se ei ole ainakaan se, mitä mä nykyään teen. Mutta yliopistossa se ei ollut kuitenkaan se mun juttu. Ja sitten mä menin, siinä on monta vaihetta, mutta sitä kautta mä tutustuin itsensä kehittämiseen kuitenkin. Mä tein muutamia eri myyntihommia, päädyin niihin, koska mä halusin oppia siihen, että se ei haittaa, vaikka mulle sanotaan ei.
se oli semmoista niin kuin tasapainoilua kaiken kanssa. Ja mä itse asiassa päädyin nakkikiskalle myymään hodareita ja mietin siellä, mitä mä haluaisin oikeasti tehdä. Okay. Ja silloin mä perustin tuon uskallinnusten yrityksen ja mä tein siinä ohella muita juttuja. Eli mä en hypännyt niin kuin suoraan siihen. Eli mä olin nakkikiskalla töissä, että me pyöritin tätä uskalla innosta yritystä. Mä mietin, että mulla ei ole mitään haju, mitä siitä tulisi. Yksi ensimmäinen juttu, mitä me tehtiin, oli se, että me esitettiin salaisuuselokuvaa ympäri Suomea ilmaisiksi. Okay. Eikä ollut mitään sponsoreita. Et, niinku, se ei ollut niinku, varsinaisesti se ei ollut business. Mm. Et piti tehdä jotain, millä ikään kuin pysyi hengissä. Ja sulla oli selkeästi niinku, yksi niinku, suurimmista arvoista vapaus. Ja näyttää ainakin itse näen se siistiä, kun sulla niinku, tuo saa, mitä haluat uskalla innostua, niin siinä niinku, kans tuuaan ihmisten tietoisuutta, että voit elää semmoista oman näköistä elämää, että ei tarvitse tehdä sitä, mitä niin kuin et itse haluu, koska silloin se et ole vapaa, ainakaan omasta mielestä. Kyllä, ja siis vapautta voi, me tänään itse puhuttiin toisessa podcastissa just siitä, että vapautta voi toteuttaa niin eri tavalla. Mm. Että mun hyvä ystävä, joka haastatteli mua, Weissin Christopher, niin, hänelle vapautta on ollut tärkeää, että hän saa matkustaa jo jatkuvasti eri puolilla maailmaa. Ja hän on siis niin kuin suurin osa vuodesta jossain reissussa. Se on tulossa meille vieraksi. No, sitten tämä on hyvä intro. mutta niin kuin nyt epidemia-aikana, mitä sinulle vapaudelle tapahtui? Miten sä määrittelisit sanan vapaus? Mitä vapaus merkitsee sulle? Jos se tälle merkitsee matkustamista, niin mitä se merkitsee sulle? No, mulle se on sitä, että mä voin toteuttaa elämäni niin kuin haluamani tavalla. Ja niin kuin ongelmahan on se, että jos niin kuin on määritellyt se jollakin tavalla, ja sitten ei pääse toteuttamaan sitä sillä tavalla. Esimerkiksi Christopher sanoi, että hän oli pakko löytää uusi tapa nyt toteuttaa sitä. Ja se on mielestäni tärkeää, että ihmiset tajuaa niin kuin löytää sen ajankohtaisen tavan. Niin kuin nyt mulle vapautta on ollut monikin asia, se, että mä saan tehdä haluamani tavalla asioita, ja mä saan olla myös reissussa välillä ja näin. Ja mä ajattelin ennen, että se, että mä asuisin jossain maalaistalossa, niin se rajoittaa mun vapaa. Tai että mulla olisi kanoja ja kukkoja ja 3 koiraa, niin se viesi mun vapauden pois, koska silloin mä en voi lähteä vaan mun pitää etsiä kaikki hoitajat näin. Kun nyt mä taas näen, että se on vapautta, että mä voin mennä sinne, ja mulla on omat maat, ja mä voin tehdä siellä ihan mitä mä haluan. Eli se on muuttunut tosi paljon, ja osittain niin kuin pienessä hetkessä. Mulla siis ei tämän epidemian takia, no tavallaan senkin takia, koska kyllähän tämä epidemia on rajoittanut. Että niin kuin ei ole voinut mennä, että haluaisi lähteä johonkin, mutta rajat oli kiinni. Että niin kuin oli pakko miettiä sitä, että okei, että miten mä toteutan tämän vapautta näiden 4 seinän sisällä tai tämän mun vajaan hehtaarin tuntin sisällä. Mutta sillä rupeaa kyllä arvostamaan niin eri asioitakin, että ne vähän niin kuin arvot ja se niin kuin määritelmä muuttuu niin kuin tämmöisissä hetkissä todella paljon. Kyllä. Ja on tärkeätäkin, mä silloin kun epidemia alkoi, niin mä postasin semmoisen, tämä ei pitänyt olla varmaan epidemia podcasti, mutta silloin alussa niin kun mä postasin semmoisen, että kun maailma muuttuu, niin muutu sen mukana. Että jos sä yrität toteuttaa sitä samaa kaavaa, mikä ei ole enää mahdollinen nykyisessä tilanteessa, niin sä oot niin sanotusti kuseessa. Ja tämähän sama, että niinku, yrityksessä muuttuu tilanne. Mm. Jos et sä muutu, sen muuttuu. Mukana, niin se kuolet. Koska niin, kaaukset syntyy niin jotain kaunista, tai se on aina joku uusi mahdollisuus. Kyllä. Ja ne valtarakenteet hajoaa ja sitä kautta. Kyllä. Eli se on tärkeää, että mielestäni mennään sinne mukaan. Ei niin, että pyristellään sitä muutosta vastaan, mikä on niinku luonnollisempiin vastarinta. Mut siis se, että ja se on ok, että on sitä vastarintaa, ja siitäkin voi syntyä siistejä juttuja. Mutta jollakin tavalla tarvitsee lähteä siihen mukaan. Ja nyt tässä oli niin kuin pakko kyllä niin kuin muuttaa monia asioita. Todellakin. Kyllä. No. Miten hei, jos puhutaan vähän tuosta, sanoit, mainitsit äsken tuossa triathlonia, kun luvin tuon kirjan Saa mitä haluat, niin siinä kerroit, että niin kun olet nuoruudessasi niin harrastanut esimerkiksi triathloneja, olet niitä käynyt paljon läpi, niin miten, kerrotko vähän tätä? Joo, siis triathlon, mä oon varmaan joskus nähnyt lapsena Pauli Kiurun vetämässä Hawaii Ironman-kisaa, ja sitten mä ajattelin, että vitsi, toi on kova. Toi teräsmies, että mä haluan joskus vetää triathlonin. Sillä multialla, missä mä oon kotoisin, niin ei siellä ollut uimahalli. Meillä oli Keurulla uimahalli, siinä oli niin kuin 25 kilsaa meiltä. Ja, no me käytiin kerran 6 uimassa, mutta mä en varsinaisesti koskaan oppinut uimaa. Uinnista tuli mun harrastus. Mut juoksusta tuli, koska juoksu pystyi tekemään siellä. No sit kun mä siirryin lukioon 97, niin mä muistan, mä silloin päätin, että mä kokeilen eka kerran triathlonia. Ja ajattelin, että siitä voisi tulla se juttu. Ja myöskin kun mä menin Kuortaneen urheilulukioon juoksijana, niin siellä oli uimahalli ja näin. Siellä olisi ollut mahdollisuus niin kuin treenatakin sitä lajia ja siirtymällä siihen. Mä menin kokeilemaan sinä kesänä Ähtäriin
triathlonkisaa. Mä muistan sen, mä menin, melkein hukuin siellä. Siis mä uin niin rintahuintia siellä ja hirveä aallokko. Ja tosi haastava kisa. Mutta vaikka se haastumaan mä melkein hukuin siellä, niin se sai mut vaan enemmän innostumaan siitä, että hei, mä haluun lähteä kokeilemaan tätä. Ja mä rupesin treenaamaan uintia ja etin itselleen uintivalmentaja. Ja sen jälkeen niitä kisoja tulikin käytyä aika paljon. Monta triathlonia sä oot nyt vetänyt? Siis en mä osaa sanoa. Niin mä muistan ne ekat kesät silloin nuorena, niin mä ajattelin, että mä käyn kaikki kisat, mitä oli kalenterissa. Nykyään, kun triathlon on tehnyt vähän semmoisia piikkejä, niin silloin triathlon ei ehkä ollut niin pinnalla, kuin se on nytte ollut. Ja sitä ennen se oli ehkä enemmän pinnalla. Niin se kalenteri nyt ei ollut ihan niin täynnä, mutta siis kyllä niitä kesää mahtui aika paljon niitä kisoja, mutta mä olin tietyllä tavalla, että nyt mä menen kaikki kisat, mitä löytyy luo Suomesta. Et niin kun mä ajattelin, että jos haluaa jossakin tulla hyväksi, sitä pitää treenata. Että jos haluaa onnistua, menestyä kisoissa, pitää käydä kisoissa. Mun mielestä on niin hyvä. Silloin mä en sitä ehkä ajatellut kaikkialle elämää, mutta tänä päivänä mä ajattelen, että niin sä oot sitä, mitä sä harjoittelet. Ja jos sä haluat jossakin tulla tosi hyväksi, niin harjoittele sitä. Kun meilläkin on todella niin urheilu todella lähentä sydäntä ja Henkka on vetänyt vähän samantyyppisiä. Joo, tai siis mä kävin tuommoiset polkujouksumaratonit niin vetää nyt ihan, mulla ei ole mitään niin kokemusta mistään tuollaista pitkän matkan seteestä. Ja lähdettiin sitten frendikaan. Frendi itse asiassa ilmoitti mut sinne ilman kysymät multa. Ja sitten treenailtiin pari kuukautta ja sitten kävi vetää. Se oli niin 43 kilsaa ja se oli niin tunturissa ylämäkeä ja alamäkeä. Ja se oli niin tosi siisti kokemus. Joo, siis niin kuin... Jotenkin huomasin, että miten se on enemmän mielestä kiinni kuin siitä kunnosta, koska niin kuin mun niin kuin kunto periaatteessa niin loppu, mutta sitten kun mä vaan päätin, että mä juoksen sen loppuun, niin sitten se meni loppuun asti juosta. Joo. Tämä on itse asiassa semmoinen, mulla on ihan hirveästi projekteja, mitä olisi kiva tehdä. Ja yksi on niinku kanssa, mä oon nyt jo muutaman vuoden onnistunut siirtää podcastin aloittamista eteenpäin, mutta mulla on paljon ideoita, että mistä mä haluan niinku haastella sitä ihmisiä ja selvittää erilaisia strategioita, mitä ihmisillä eri tilanteissa. Yksi on tämä, että kun niinku ei jaksa, niin mitä tekee silloin? Niinku mitä tekee mielessä? Et niinku... se oli, niin jotenkin, mä muistan ainakin sen, että meillä oli niin kaverin kanssa silleen, että kaveri meni välillä musta ohi ja sanoi, että mä juoksin tän nyt loppuun ja sitten mä tulin siitä ohi ja jotenkin se on ihan tosi, niin kuin, sitä oikein, se on vaikea selittää, mutta se jotenkin käy silleen läpi semmoisia elämän tosi haastavia hetkiä semmoisissa niin aika syvissä vesissäkin välillä. Ja sä olet tuostanutkin hyvän kirjan, jos et ole lukenut David Goggins, Can't Hurt Me. Damn, mä just niin kuin, olikohan... No siis viime viikon perjantaina taisin aloittaa kuuntelemaan sitä. Mä kuuntelen tosi paljon enemmän kirjaa. Mä aloitin justiinsa kuuntelemaan sitä. Ja se on äänikirjana vielä paremmin omasta mielestä, kun se on vähän eri tyylillä tehty, niin sitä mennään vielä syvemmälle. On jo, siinä haastellaan Davidia. Kyllä. Ja muuten sama kuin te olette lukenut mun kirjan, niin siitä se äänikirjaversio. Mä oon lisännyt sinne juttuja, mitkä on siinä kirjassa. Että niin kuin silleen. Ne ei ole ihan niin pitkiä tarinoita, mutta kuitenkin niin kuin, että on tämä lisää. Joo, kyllä. Aika siisti just toi Goggins, mutta siitä mäkin itse sain niin kuin sen koko idean lähteä, että tuollaista niin kuin haastaa itseänsä. Ja sit, niin kuin, muutenkin mä en tykkää yhtään juoksemisesta, mutta mun mielestä se on hyvä tehdä sellaisia asioita, mitä oikeasti vaan niin kuin vihaa tai sille jollain tavalla niin kuin jopa vihaa. Tai siis kyllä. Mä en tykkää yhtään juosta. Joo, siis tuohon liittyen, niin mä toteutin pitkäaikaisen unelman mennä Afrikan korkeammalle vuorelle Kilimanjarolle. Ja sitten mä tajusin kuukautta ennen, että kannattaisi varmaan jollekin tuolla treenata sitä kävelemistä. Ja sitten mä tajusin, että mä inhoon kävelemistä. Ja siis sinne pitää kävellä. Ja sitten sen lisäksi mä mietin, että kun mä katsoin varustelistaa, että pitää alkaa hommaa varusteita. Ja sitten niitä oli aika paljon just niinku kaikkea lämmintä vaatetta ja että siellä on kova pakkane. Ja sitten mä tajusin, niin, että siellä on kylmä. Et mä ajattelin, että mä menen Afrikkaan, että se on lämmin. Mutta oikeastaan siellä onkin kylmä ja mä tuun paleilemaan. Ne on kaksi asiaa, mitä mä inhoan elämässä. Paleileminen ja käveleminen. Ja... Niin. Onko Wim Hof tuttu? On joo. Sehän siis... veti sinne, oliko se Shortses? Mä oon Everestillä, taisi olla se. Ei, Mount Everestissä ei päässyt loppuun, mutta Kilimanjarolle se veti sinne huipulle. Joo, ja se porukan kaa. Joo, ja se vissiin veti aika nopeasti sinne. Niin. Siis mitä mä kuulin yhdessä. Reissa, vai? Joo, jossain Shortseissa. Ja Wim Hofi, mä oon itse asiassa nyt niin kuin, tässä viimeiset pari kuukautta mä vetänyt sen hengityksiä enemmän, mutta kylmä uintiin, se on, hyvä. Se on niin kuin, ollut semmoinen juttu jo tässä useamman vuoden. Me itse asiassa tuossa alhaalla ollaan pari kertaa ennen duunia käyty vaan silleen, että pukupussit mukaan ja sinne alla. Ja sitten duuni. Mutta siitä taisi sanoakin tuossa kirjassa, että se oli niinku Kilimanjaro kiippeäminen oli niinku niin kovin suoritus sulta ikinä, vaikka triathlonia tehnyt.
Joo, ja siis mulla niinku, kun puhutaan triatloneista, niin siitä on monilla niinku semmoinen tavallaan väärä käsitys, että se koskisi vaan niitä niinku sitä, semmoista niinku hirmu pitkää matkaa, niin kun puhutaan täyden matkan triatloneista ja näin. Mutta siellä on niitä paljon lyhkäisempiä matkoja. Et niinku loppujen lopuksi, niinku mä oon tehnyt 3 semmoista niinku Ironman triatlonia, ja kyllähän ne on suoritukseltaan ollut erittäin haastavia ja vaativia. Mutta se, mikä oli erilaista kuin nousi Kilimanjarolle, no se on tietysti monta päivää, ja sitten no se vastaa niin kuin ehkä fyysiltä rasitukselta ja siltä niin kuin pituudeltaan se viimeinen huivutusyö, niin se vastaa sitä, että vetäisi täyden matkan triathloni. Mutta ero on se, että tietyllä tapaa siellä kun ollaan niin kuin heikossa hapeessa, niin kuin siis heikossa hapeessa fyysisesti, mutta myöskin vähässä hapeessa ja tietää niin kuin esimerkiksi, niin kuin mä oon käynyt 2 kertaa siellä. Ja ekalla kerralla jo tiesin sen niin kuin jonkun verran niin kuin haasteista ja siitä, että mitä on niin kuin vuoristotauti. Toista kertaa ennen mä tein tavallaan, mä vein silloin ryhmä, huippukokemusryhmä sinne, ja mä tiesin paljon enemmän vuoristotaudista. Mulla oli opiskeltava sitä, koska niin kuin mä en ollut matkanjohtaja, mutta kuitenkin olin viemässä ryhmää, niin mä olisin olla tietoinen asioista. Ja se ei niin kuin helpottanut yhtään. Ja monihan menee sinne sillä tavalla, että ne ei tiedä, mikä on vuoristotauti. Ja sinne mennään aika kovaa kyytiin, niin suurin osa kokee vuoristotaudin oireita. Ja sitten kun tietää sen, että okei, että vuoristotauti on semmoinen, että mihin vuosittain kuolee hirveästi ihmisiä. Ja niin kun, että sinne pääsee kävelemällä, joo, tavallaan helppo homma, mutta huonossa tapauksessa niin sieltä ei tule hengissä alas. Tai voi pääsee alas, mutta vuoristotauti niin kun, iskee vielä niin kun sen jälkeenkin. Hei, jos sitten mennään seuraavaksi vähän tuohon kirjaan itse, mistä nyt oli tarkoitus kanssa puhua tänne, niin haluatko avata siinä aika kirjan alussa, kerrot vähän tätä sinun omaa ajattelumallia, että elämässä on 3 eri tietä, että on tosiaan helppo, haastava ja vaikea, niin haluatko vähän avata tässä yleisölle, minkälaisia malleja tällä 3 eri tiellä haetaan? No, mä tinkö tavallaan haen sillä sitä, että ihmiset voi valita sen tien, ja mä koen, että kun mä kirjoitin tuon kirjan, Ja se kannustaa itsensä kehittämiseen, oma elämä ohjaamiseen ja tavoitteeseen. Mä puhun isoista tavoitteista tai suurista. Yleisesti mä tarkoitan niitä siis merkityksellisiä. Ihan sama, minkä koko siinä on muiden mielestä, mutta itselle niin kuin suuria ja merkityksellisiä. Ja se saattaa ohjata niin kuin enemmän ihmisiä sille, että pitäisi aina niin kuin haastaa itseä ja tavoitella niin kuin mahdollisimman isoja juttuja. Niin siellä tulee niin kuin tavallaan tämä, että sä voit valita myöskin helpon tien. Sun ei pakko valita semmoista niin kuin eteenpäin pyrkivää tietä, vaan että niitä samoja saa, mitä haluat oppia, voi käyttää vaikka siihen, että tekee elämästä helpompaa ja nauttii elämästä enemmän. Että sitä ei tarvitse käyttää uraa etenemiseen tai siihen, että niin kuin tekee huippupolkujuoksujuttuja tai vallottaa vuoriin, vaan että sitä voi käyttää silleen, että hei, mä en halua semmoista. Miten mä voisin tehdä tästä niin kuin elämästä iisimpää ja miten mä voisin nauttia sitä enemmän. Eli tämä on niin kuin tavallaan se helppo ja haastava. Jos verrataan tämä haastava vaikea, niin mä koen, että silloin jos et sä itse ota elämästä kiinni ja rupeaa ohjaamaan, miettimään sitä, että no okei, mitä mä haluan ja mihin mä haluan ohjata omaa elämää, niin sä tulet joka tapauksessa kohtaamaan elämässä haasteita. Ja mä koen, että ne haasteet, joita ei ole itse valinnut, ne on jollakin tavalla vaikeampia. Eli siis sillä tavalla, että ei itse päätä, että hei, mä haluan nyt mennä tohon suuntaan, vaan että katsoa, että niin menee muiden mukana. Joka tapauksessa elämässä tulee haasteita vastaan, niin sitten tuntuu enemmän vaikealta. Niin kuin tulee sellainen kiroilu se, että en mä valinnut tätä. Mä en ole valinnut tämmöisiä haasteita, nyt mä joudun käymään tämmöisiä juttuja läpi. Ja mä tapaan paljon ihmisiä, jotka on niin kuin tavallaan siinä. Et niin kuin kärsii siitä, että työpaikalla tehdään joku muutos vaikka, ja koko elämä muuttuu sen takia. Ja se tulee ulkopuolelta, ja sitten koetaan se niin kuin hirveän rankalla tavalla. Mutta jos jollakin tavalla itsellä on se suunnitelma siellä, ja tapahtuu se muutos. Ja sitten vaan okei, että nyt tuli tämmöinen muutos, ja se haastaa. Mutta se on erilainen haaste, koska on varautunut siihen, että niitä haasteita on. Ja sillä mun mielestä niin kun, on tärkeää suunnitella sitä omaa elämää, ja sillä mä kannustan siihen itsensä kehittämiseen, omaa elämän suunnittelemiseen, koska se voi johtaa niin kuin just silleen, että ottaa isompia tavoitteita. Sä valitsit tavoitteeksi mennä polkujuoksuun, niin kyllä siellä tulee haasteita. Mutta kun haasteita tulee joka tapauksessa. Ja sitä voi tehdä, niin kuin niistä haasteista tekee sun elämän tien. Onko sulla itse asiassa tämmöinen kirja kuin Ryan Holiday, Obstacle is the Way? Se taitaa olla jossain mun listalla, mutta en ole sitä. Kansi lukeessa on tosi hyvä. Tuo on ehkä vähän sama, mikä joku jostain kuulin semmoiset niin kuin easy choices
easy choices, hard life and hard choices, easy life. Et jos aina valitset se helpoimman tien, niin sun elämä tulee jossain vaiheessa periaatteessa olemaan vaikeampaa, kun sä niinku itse määrittelet sitä, mitä sä haluat niinku tehdä. Vähän samaa, niinku, mitä hait tuossa äsken. Kyllä. Ja sitten jos valitsee sen niinku helpon tien, ja joitakin mä kannustan siihen, että niinku, et ei sun tarvitse valita vaikea tien, että valitse semmoinen helppo. Ja siis mä näen myöskin elämän niinku ajanjaksoina ja kausina. Niin sillä tavalla, että sä voit jossakin vaiheessa kokea, että okei, että mä valitsen nyt sen helpon elämän. Ei se tarkoita sitä, että sä valitset sen loppuelämäksi. Tai että sä valitset niin kuin haastava elämä, nyt mä otan haasteita vastaan, lähden etenemään. Ei se tarkoita sitä, että se tarvii olla koko loppuelämän valinta. Vaan että se on jonkun aikaa. Ja niin mun mielestä enemmän ihmiset vois valita myöskin sitä helppoa tietä. Eli niin kuin painetaan joku aikakausi niin kovaa, ja sitten tietoisesti valitsee, että nyt mä otan helpomman aikaa. On se sitten vuosi tai 5 vuotta tai 10 vuotta tai se perinteinen aika on 7 vuotta, mutta ei sitä tarvitse etukäteen päättää, että kuinka pitkä se on, vaan niin kautta, että okei, että nyt mä luon niin kuin elämästäni helpompaa, mitä se ikinä onkaan. Joillekin sitten se niin kuin, tavallaan haastavasti ja sitä helpompaan tiehen siirtyminen voi olla itsessään haastavaa, mutta se niin kuin riippuu tavallaan, että mikä on se lähtökohta, mistä lähtee. Mä uskon, että kuka tahansa voi luoda sitä helpompaa. Kaikilla on just se oma polku, jos sitten Gogginsiakin olet vaikka kuunnellut, kun sen, hän on sitten taas tehnyt niinku siitä haastavasti niistä haasteista sen elämän, että se pyrkii siihen oikeasti kärsimykseen ja siihen, että se on vaan niinku maailman kovin äijä joka päivä. Kaikki on todellakaan nauti, niin se on niin, ei, ainakin niin, se, on niin, se on henkilökohtainen niin, asia. Niin, mistä, kyllä, niin kaikki nautitaan erilaisista asioista. Että niinku, kaikkia tarvii nauttia siitä, mistä mä ja toista. Todellakin. Ja sitten jos lähdetään tuohon niin kuin vähän, niin kuin jos haluaa sitten muuttua oikeasti omassa elämässä, niin itse ainakin näen, että semmoinen yksi iso tekijä, sekin kuuluu todella paljon sinne kirjassa, niin kuin silleen parempien kysymysten kysyminen, että suurin osa kuitenkin sinun ajatuksista on kysymyksiä, mitä sun päänsällä tapahtuu niin kuin alitajuntaisesti tai tajuntaisesti koko aika. Niin miten sinä sitten lähtisit niin kuin muuttamaan sitä ajatusprosessia niin kuin henkilölle, joka haluaa muuttua, mutta hänen vaikka ihmiset ympärillä tai se ympäristö ei niin kuin tue sitä, niin, millä, niin kuin, miten sinä lähtisit sitä prosessia viemään sitä eteenpäin, jos haluaa alkaa kysymään niin kuin parempia kysymyksiä niin kuin alitajuntaisesti? Mielestäni kaikissa muutoksissa, mitä tahansa haluaa niin kuin muuttaa, niin se ensimmäinen juttu on se, että tiedostaa, että mitä nyt tapahtuu. Eli minkälaiset kysymykset tällä hetkellä ohjaa sitä elämää. Ja sitten seuraava vaihe on miettiä toki, että no, miten mä haluaisin muuttaa niitä. Toki pikatien muutoksia on aina suoraan miettiä sen, että mitä haluaa. Eli voi toki suoraankin miettiä toki, että minkälaiset kysymykset olisi fiksuja kysyä nyt. Ja tietysti nämä riippuu ihmisestä, että mikä se olisi. Kirjassa mä tuon sen mallin tavallaan, että miettii jonkun kohdan päivästä tiedostaa niin kuin tavallaan, että mitä siinä hetkessä olisi järkevää kysyä. Ja mun mielestä yksi, mistä kannattaa aloittaa, niin on tietysti aina aamu. Ja se, että mitä ihan ensimmäisenä heittää itselleen, niin sillä todennäköisesti on vaikutus niin kuin siihen aamuun vähintään. Kyllä. Mun mielestä se on vähän harha käsitys, että niin kuin se, jos aamu menee huonosti, kun päivä menee huonosti. Tästä itse juteltiin mun pojan kanssa, kun oltiin sen kanssa lenkillä ja sai jo fillarilla ja sitten tuli alamäki. Hän ei suostu jarruttaa, se oli aika jyrkkä alamäki. Hän nostaa aina jalat niin pystymään, että sä et voi tehdä niin. Et se on ihan hirveetä, että niin kuin, sit sulla ei ole mitään jarruja, kun on jalkajarrut tieks pyörässä. Että niin kuin, sun on pakko opetella niin kuin, pitää ne jalat siinä polkupyörällä. Ja sitten hän on silleen, että ei isi. Mä halusin, että tästä tulee kiva lenkki ja nyt tää koko lenkki meni pilalle. Mä oon, eihän mennyt. Käytin keskustelua tästä, että nyt tää kohta ei ole ehkä mielusa, mutta meillä on ollut kivaa tähän asti ja tää loppu voi olla tosi kivaa. Ja sama, että jos se aamu menee pilalle, niin ei se pilannut koko päivää. Mutta siinä on niin kuin, toki paremmat säänsit pilata se loppupäiväkin, jos pilaa se aamu. Mutta mä näen sen, että se päivä on aina mahdollisuus. Ja sillä ihan sama, että millä ajatuksella sä heräät. Tästä voi olla kahta mieltä, että voit sä päättää sun aamu ensimmäistä ajatusta. Vai et? Mun mielestä sä voit ohjelmoida itsesi illalla johonkin aamulla, johonkin ajatukseen. Mutta se ei takaa sitä, etteikö niinku tulisi joku yllätyksen joku ajatus. Niin nyt niinku mun mielestä se, että ihan sama mikä se ajatus aamulla tulee, niin sit voi niinku, vaikka kirjoittaa itselleen kysymyksen ylös, mitä mä haluan kysyä. Ja se voi olla vaikka, että mikä on mulle tärkeää tänään. Tai mikä on mulle tärkeää tässä aamussa. Ja joillekin se on se, että saa oma hetken. Joillekin se on se, että saa viettää aikaa hetken perheen kanssa. Tai joillekin se on se, että saa tehdä Wim Hofin hengitykset. Ja niin. Mikä kenellekin. Ja se voi vaihella. Mutta tavallaan se kysymys ohjaa aina johonkin suuntaan.
Kyllä. Ja itse ainakin näen, miten itsellä joskus ehkä kiinnostuu kaikista tämmöistä niin itsensä kehittämisestä ja tämän puolen asioista, niin kun ei ehkä just se ympäristö ja ne ihmiset siinä ympärillä ollut, niin kun, tai kun oli siinä samassa ympäristössä aina, niin se ei haastanut. Mutta sitten kun lähti vaikka, itse reissasin tosi paljon kanssa niin viimeiset 3 vuotta, niin siinä kun meni uuteen ympäristöön, niin vaikka joku kirjojen lukeminen, niin siitä pääsi vähän silleen uutta filosofiaa ja rupesi niin automaattisesti progressoimaan ehkä aivoissa semmoisia erityyppisiä kysymyksiä ja ajatusmalleja, miten tietyistä asioista niin oikeasti ajattelee. Että sitten vaikea on mistä, jos ei niin vaikka ota mitään uutta informaatiota aivoihinsa, niin lähtee ottaa uusia kysymyksiä heille miettiin. Itse ainakin näin just niin kuin eri ihmisten seurassa uusi ympäristö ja vaikka kirjojen lukeminen tosi iso asia itselle tässä. Mm. Musta on kiva just käydä näissä podcast-haastatteluissa tai yleensäkin haastatteluissa sen takia, että multa kysytään kysymyksiä, koska se kehittää sitä omaa ajattelua ihan hirveästi. Ja se on näiden siisti puoli. Mutta tuohon nyt on monta kertaa, että tässä on tullut monia eri kirjoja ja mä tiedän, että siellä on ihmiset kirjoittamassa silleen, että niin, no, toikin pitää kuunnella ja toikin pitää kuunnella. Niin omassa kirjassa puhun tuosta fiksusta itsensä kehittämisestä. Ja tästä niin kuin uudesta tiedosta, mitä sanoit, että niin kuin uutta tietoa vaan sisään, niin tulee se kehittää tietyllä tavalla. Sitten mä haluaisin tuoda toisen puolen, ja se on niin kuin se, että on paljon semmoista itsensä kehittämistä, että luetaan ihan hirveästi niin kuin jatkuvasti uutta tavaraa sisään. Kilpaillaan, että kuka on lukenut tänä vuonna eniten kirjoja. Ja mä toisin niin kuin se itsensä kehittämistä sen puolen, että kukaan ei niin kuin palkitse sua joskus siitä, että sä oot lukenut 342 kirjaa. Että sä et saa palkintoa siitä, mutta sä voit saa niin kuin tavallaan elämän palkinnon siitä, että mitä sä oot tehnyt sen tiedon avulla. Ja nyt mä näen sen ennemminkin niin, että sä löydät hyvän kirjan, lue se tosi monta kertaa ja kysy, että, niin kuin, että mitä muutama voi oppia tästä kirjasta. Eikä niin, että se olisi aina niin kuin uusi kirja. Koska jokainen kirja sisältää niin kuin ihan hirveästi dataa ja mitä pystyy niin kuin hyödyntämään. Ja se ongelma mun mielestä on enemmän se, että sitä tietoa ei viedä käytäntöön. Hmm. Että se luetaan vaan. Esimerkiksi niin sä hyvä, että sä nostit tämän kysymysjutun vaikka mun kirjasta esiin. Niin sillä tavalla, että se on helppo lukea sieltä. Mä tiedän sen. Mutta pelkästään sen yhtenä asiana, niin sille pystyy olla niin kuin ihan järkyttävän iso muutosvoima koko elämässä. Ja en minusta niin kuin kaikkia kirjoja tarvitse ainakaan henkilökohtaisesti näissä sille, pitäisi lukea kannesta, joilla on semmoinen pakko lukea kannesta kanteen. Mutta jos ota yksi idea, kokeile miten se toimii omassa elämässä, niin minusta se on niin kuin oikeasti ihan hyvä tyyli. Kyllä. Ja tuohon liittyen mun mielestä on myös tärkeää, mikä jonkun verran näkyy itsensä kehittämisessä, että ihmiset etsii jatkuvasti uusia juttuja. Ne on löytänyt jo toimivan menetelmän johonkin juttuun, mutta sitten ne jatkaa edelleen etsimistä, jos olisi vielä joku parempi. Kyllä. Ja tämän mielestä niin sekoittaa hirveästi. Et jos löydät johonkin asian toimivan niin tavan tai työkalun tai mikä se onkaan, niin sitten vaan käyttää sitä uudestaan. Ei tarvitse jatkuvasti etsiä jotain uutta. Ja esimerkiksi saa mitä haluat se prosessi, niin se on mulle se, mikä niin kuin mua on ohjannut eteenpäin. Niin en mä ole näiden vuosien aikana ehtinyt koko ajan, että olisiko joku muu vielä. Niin kuin, joku muu menetelmä, minkä avulla pystyisi niin kuin, ohjaamaan elämää paremmin. Mä olen siis silleen, että niin kuin, yksinkertainen, tämä toimii, mennä tälle. Kyllä. Noissa kysymyksissäkin itse asiassa me vedettiin Tomikaan valmennusta niin kysymyksistä. Ja just niin kuin fokusoiva kysymys, mitä voi aina esittää itselle, että, niin kuin, että mitä just tässä hetkessä, että mitä nyt tekemällä kaikista muusta tulee joko turhaa tai sitten helpompaa. Niin kuin jos ajattelet vaikka, että niin kuin koko ajan kun sä oot, niin kuin, esit itsellesi parempia kysymyksiä, että niin kuin, miten päästä eteenpäin elämässä, niin just esittämään niitä parempia kysymyksiä, niin sä pystyt koko ajan tietämään niin kuin sen, että kun sä kysyt itseltäsi niitä kysymyksiä, niin sä teet aina periaatteessa oikeita asioita, jotka vie sinua niihin sun tavoitteisiin niin kohti. Kyllä. Joo. No siis kysymykset on mielestäni, no se on johtamisessa yksi tärkeä juttu, että enemmän kysyttäisiin kysymyksiä, ei niin, että annetaan valmiita vastauksia ihmisille, vaan niin tuodaan sinne ne kysymykset. Parisuhteessa pitäisi kysyä mun mielestä hirveästi enemmän kysymyksiä, niin silleen, että ei arvata, mitä se toinen haluaa tai tahtoo tai mistä se ei tykännyt. Vaan enemmän niin kysytään ja otetaan selvää. Ja lähtien tietysti sitten itsestä myös, että niin just sen miettiä, että mitkä on niitä fiksuja kysymyksiä. Niin, ja sitten kun tietää, mihin on menossa, niin sitten aina niitä parempia kysymyksiä kysymään tietää, että mikä on se tehokkain tapa just tällä hetkellä. Ei mieti menneitä tai tulevaa, vaan just tällä hetkellä, että mitä tekemällä kaikista muusta tulee joko helpompaa tai tarpeetonta liittyen just niihin suuntiin. Että oli se sitten helppo, haastava tai vaikea tie, mutta että sä kysyt aina sen kysymyksen, niin sä tiedät joka hetkellä, että mitä sun pitää tehdä, että sä pääset sinne sun tavoitteisiin. Kyllä. Kun sä kysyt sen noin, niin se on niin kuin hyvin
sitä kysymystä tehostava tavallaan. Niin, ja se on oma niin tietyllä tavalla vaikea kysymys myöskin. Et, niin kuin, et, jos oikein miettii sitä, että mikä tekee niin kuin, kaiken helpommaksi ja tietyt niin. asiat tarvitaan. Meillä oli vaikka sellainen, mitä me purettiin se, että, niin kuin, että meidän tarkoitus oli 5 vuoden päästä olla parempia niin kuin puhuja, niin kuin esiintyä julkisesti. Sitten me ajateltiin, että no, mitä meidän pitää vuodessa tehdä, että me ollaan 5 vuoden päästä. No, pitää vaikka 10-12 valmennusta. Sitten mitä kuukaudessa pitää tapahtua? No, pitää aina se yksi valmennus. Ja sitten mitä viikossa pitää tehdä, niin saada kaikki materiaalit kasaan. Ja sitten mistä me aloitettiin se, niin se oli, mitä nyt tässä hetkessä pitää tehdä, niin laittaa se valmennuskalenteriin. Ja sitten se pystyy aina niin kuin jokaisen asian periaatteessa purkaa tälleen. Ja sitten kysyy sitä kysymystä, että what's the one thing? Tämä tuo itse asiassa hyvin niin kuin tuon tavoitteisiin, että jokainen, kuka on valmentaja tai itsensä johtajana, niin aina puhuu paljon tavoitteista. Se on todella iso teema. Mutta tuntuu, että kaikki ei ehkä tee sitä niin kuin parhaalla mahdollisella tavalla. Niin miten siinä näkisit itse semmoista niin kuin järkevää tavoitteiden asettamista niin kuin ihmiselle? No tietysti sitä kannattaa tehdä sillä tavalla, kun se toimii itselle parhaiten. Se on se numero yksi. Ja siitä on niin kuin monta erilaista näkökantaa, että miten ne kannattaisi asettaa. Mutta tavoitteet on tietysti niin kuin itsensä johtamisessa niin kuin ihan pääaiheita, koska se johtaa niin kuin eteenpäin. Tavoitteet mun mielestä on monella tapaa väärin ymmärretty juttu, tietyllä tapaa. Mä käytän enemmän tavoitteita, mikä on siellä niin kuin saa mitä haluat -prosessissakin, niin se on enemmän silleen se ajatus, että tavoitteiden tärkein tehtävä on johdattaa meitä elämässä eteenpäin. Ja tämä johtuu siitä, että mä katson niin kuin tavoitteita niin kuin kokonaisvaltaisena työntävänä voimana. Eikä silleen, että jos sitä otetaan vaan niin kuin bisneksessä. Bisneksessä tavoitteisiin pitää ehkä vähän eri tavalla suhtautua. Siellä voi ottaa niin kuin sitä ihan, niin kuin, tiedätkö, ihan samalla tavalla. Mutta elämässä yleisesti mä näen, että se on se, mikä ohjaa meitä elämässä eteenpäin. Ei siis niin, että me tarvitsisi saavuttaa kaikki tavoitteet, vaan se, että me osataan ja uskalletaan asettaa itselle merkityksellisiä tavoitteita, riippumatta siitä, että tullaanko me pääsemään niihin kaikkiin. Ja tähän liittyen mun mielestä on tärkeää, että ihmiset oppisivat sen, että ei olla liian jumissa sen kanssa, että se on pakko saavuttaa se tavoite, koska se tuo hirveästi tuskaa. Niin kuin jos lähtökohtaisesti mun on pakko päästä tuohon tavoitteeseen. Koska on monia tavoitteita, jotka näyttää vain oikeaa suuntaa. Ja tämä on myöskin bisneksessä mun mielestä se, että sinne voi asettaa joku tavoite, mutta jos et sä uskalla luopua siitä, että on pakko päästä siihen, vaikka se olisi edes järkevää. Että niin kuin osata päästä siitä irti. Eli sille niin kuin, että tavoitteessa tärkeää on se, että osaa asettaa fiksuja tavoitteita. Niin kuin itselleen fiksuja tavoitteita ja osaa myös tarvittaessa päästä niitä irti. Ja että tavoitteet kuuluisi aina asettaa niin kuin eri elämäosa-alueille. Ja mä käytän sitä mallia, että on 4 elämäosa-aluetta. On tämä työ- ja rahapuoli, sitten on ihmissuhteet, henkinen hyvinvointi ja fyysinen hyvinvointi. Ja sitten tarkastetaan niin kuin kuukausittain, että missä mennään. Koska nyt jos keskitytään ne vaan sinne bisnekseen, ja ehkä se suurin osa ihmisistä niin kuin edelleen tänä päivänä, niin tavoitteet vaan lähinnä vaan bisneksessä, ja sitten saattaa olla niin kuin vaikka omassa kunnossa just tämmöinen, juosta polkujuokseen ja näin. Mutta sitten unohtuu muuten niin kuin se koko kokonaisuus. Ja se, että muistaa sen koko kokonaisuuden, niin sieltä tulee niin kuin tavallaan se, että näkee sen koko elämän, ja milloin on tärkeää keskittyä myöskin johonkin muuhun, ja ehkä vähän höllätä sieltä niistä niin kuin vaikka bisnestavoitteista. Että se elämä ei ole vaan niin kuin sitä yhtä asiaa. Missä on tietty vaara, että jos me laitetaan, niin kuin, että meillä on kaikki tavoitteet vaan bisneksessä. Ja myöskin ajatellaan sillä tavalla, että no sitten kun mä onnistun näissä, niin mä oon niin elämäni kingi. Ja sitten jos tapahtuu jotain, mitä me nähdään paljon, että matta vetää sitä alta sillä tavalla, että se bisnes häviski. Tänä päivänä bisnes voi hävitä päivässä. Siinä voi olla taloudellisessa kuseessa, mutta ollaan myöskin monella tapaa henkisissä ongelmissa. Ei pelkästään sen talouden takia, vaan sen takia, että elämä tähdisi kokonaan merkitys. Mm. Ja sen takia mun mielestä on tärkeää asettaa niitä tavoitteita niin kuin kaikille elämän osa-alueille. Ja urheilupuolella tämä näkyy kanssa niin kuin ihan samanlaisena asiana. Että niin kuin urheilijat nyt tietysti asettaa, se on heidän ammattinsa, eli heidän bisnestavoitteet. Mutta mä käytän hyvin yksinkertaista kaavaa tavoitteiden asettamiseen. Ja se on se, että jollakin tavalla niin kuin selkeys siitä, että mikä on se tilanne, missä haluaa olla, niin kuin yhdellä lausella kuvattuna. Ja sitten sen jälkeen niin kuin, jatkuvasti matkan varrella tarkennetaan sitä, mä kutsun niitä merkeiksi, että ne tarkennetaan sellaisilla merkeillä, mitkä kertoo, että se on niin kuin just sitä, mitä haluaa. Ja tärkeää mun mielestä ei ole se, että se on aina 100% saa sen, mitä haluaa, vaan niin kuin ennemminkin uskaltaa tehdä sitä niin kuin listaa semmoiseksi, että se on niin kuin parasta mahdollista, jolloin niin kuin ohjaudutaan siihen oikeaan suuntaan.
Ja tota, myöskin tavoitteisiin liittyen aina laitetaan ne syyt, että miksi se on tärkeää toteuttaa. Ja jos ei keksi niitä syitä, niin sitten tavoite ei mun mielestä, niin kuin, sitä kannata edes aloittaa. Niin kuin, et sillä pitää olla niin kuin oikeasti merkittävät syyt. Et ihmiset enemmän asettaisi tavoitteita, joissa on oikeasti selkeä tarkoitus ja syyt, minkä takia sen haluaa auttaa. Nyt moni valmentaja puhuu enemmän realistisista tavoitteista. Mun yhtiökumppani sanoi, että hän ei pysty tekemään mitään muuta kuin realistisia tavoitteita, koska miksi asettaa mitään muita kuin realistisia tavoitteita? Jos ne on realistisia, niin ei niitä voi saavuttaa, niin ei niitä kannata asettaa. Miten se itse näet, kun jotkut sitten tykkää, että tähän tähtiin niin tiputtaan kuuhun tai jotenkin? Siis mä näen sen enemmän silleen, ja se johtuu siitä, että mä näen, että ne tavoitteet on niin kuin, niiden tärkein tehtävä ohjata meitä eteenpäin. Ja sillä niin kuin, kun, siinä on siis sellainen, että me ei välttämättä tiedetä sillä, että kun me asetetaan sitä tavoitteita, me ei välttämättä edes tiedetä, että sitten kun me päästään sinne, että halutaanko me sitä. Ja niin kuin, semmoista tavoitteita tietenkään ei kannata asettaa, että lähtökohtaisesti tuntuu, että en mä halua sitä, vaan niin kuin se, että siihen pitää olla halu, että mä haluan niin kuin toteuttaa tuon, mä haluan päästä sinne. Mutta voi olla, että matkan varrella ymmärtää, että toi ei ole sitä, mitä mä haluan. Onko sulle käynyt tolleen? Niin se on, joo. Siis tosi paljonkin. Tuntuu, että tuo käynti melkein jokaiselle. Niin, joo. Ja siis esimerkiksi se, niin kuin mä halusin ihan täysillä Helsingin yliopistoon opiskelemaan farmasiasta, sitten mä olin vajaa vuoden siellä ja totesin, että eihän tämä ole sitä, mitä mä haluan. Niin kuin opiskelussa oli yksi. Ja sitten on monia niin kuin, kattonut kaukaa jotain naista ja niin kuin, tietyllä tavalla, että ton kanssa mä haluan olla. Ja sitten kun pääsenkin sen kanssa treffeille ja totean, että se totuus olikin jotain, niin kuin, mitä niin kuin, haluaa. Ja mä voin niin kuin, kaikista asioista löytää niitä. Mä voin kuvitella, että toi on sitä, mitä halutaan, mutta no siis ainoa keino tietää, että onko se oikeasti sitä, mitä haluaa, on se, että niin kuin, tekee sen duunin ja pääsee siihen. Mutta aika moni juttu niin kuin, selvii myöskin matkan varrella, että onko se sitä, mitä haluaa. Mutta mä mun asiakkaita kannustan asettamaan tavoitteet sillä tavalla, että se on just sitä, mitä haluaa. Ja se saa olla täysin mahdottomalta tuntuvaa. Mutta tähän peruste myös ton ohjaamisen lisäksi on myös se, että niin kun moni asia tuntuu tällä hetkellä mahdottomalta. Mutta sitten kun me lähdetään tekemään töitä se eteen, niin susta saattaa tuntua niin kun lähtökohtaisesti vaikka mahdottomalta se, että sä pääset sen polkujuoksun maaliin saakka. Mm-hmm. Että no, lähdetään sinne. Ja kyllä niin kuin joillekin on sellainen ajatus esimerkiksi, että no, tarvittaisiin mua keskeyttää. Että niin kuin ei usko edes niin paljon. Mm-hmm. Ja mun mielestä ei ole tärkeää edes, että uskoo siihen, että pystyy jonkun jutun toteuttamaan. Esimerkiksi toisella kerralla, kun mä kiipesin tuonne Kilimantsaaron huipulle, niin mä olin jo käynyt siellä kerran. Ja kummallakin kerralla musta tuli matkan varrella siltä, että mä en usko, että mä pääsen tuonne huipulle. Siltikin mä pystyn lähteä siihen matkaan, vaikka mä uskon, että mä pääsen sinne. Ja sitten niin mä pääsin sen vuoren huipulle, ja sitten meidän kuvaaja sanoi, että en mä uskonut, että sä pääsit tänne. No en mäkään, mutta mä pääsin sinne. Eli niin siihen ei tarvitse uskoa, että sinne onnistuu. Se muuttuu sitten matkan varrella. Jotkut uskoo vasta sen jälkeen, kun on toteuttanut jonkun tavoitteen, että ei vitsi, tämä oli mahdollista. Jolloin mun mielestä meidän kuuluu ja kannattaa asettaa mahdottomia tavoitteita kanssa. Ei rajoittaa siihen. Jos mä ajatellaan, että se kuuluu olla sellaista, mihin me uskotaan nyt ja mikä on tällä hetkellä realistista, me rajoitetaan sitä liikaa. Ja se ei välttämättä niin kuin, monilla ongelmia tehdä töitä niiden tavoitteiden eteen. Ja jos se on tehty realistisesta näkökannasta, ja siinä realistisessa näkökannassa se ei ole semmoista, niin kuin mitä haluaisi. Että se pitäisi olla vähän jotain enemmän, mutta sitä ei voi asettaa tavoitteeksi, koska se olisi jotain epärealistista, ja siihen ei välttämättä pääse. Niin se aiheuttaa sen, että tyydytään sitten asettaa joku ns. Pienempi tavoite, ja sitten ei kiinnosta tehdä se eteen mitään, koska se ei ole sitä loppujen lopuksi kuitenkaan mitä haluaa. Tämä on myös silloin, jos me ollaan jossain haastavassa tilanteessa ja montussa, ja asetetaan tavoitteeksi, että päästään siihen montun reunalle. Ja sitten se ei kuitenkaan ole sitä, mitä haluaa. Niin ei viittää tehdä mitään sen eteen, koska niin kuin haluttaisiin olla siinä paljon paremmassa tilanteessa. Ja sillä mä niin kuin yleensä niille ihmisille, jotka on siellä haasteessa tai montussa, niin mä laitan ne kuvittelemaan ja asettamaan tavoitteen johonkin niin kuin ihan päinvastaiseen tilanteeseen. Ja josta tulisi niin kuin se into ja motivaatio siihen, että okei, että tuonne painetaan, vaikka mä edes usko, että se on mahdollista. Että se tavoite pitää olla semmoinen, ei semmoinen, että se on realistinen ja että uskoo siihen, vaan niin kuin semmoinen, mikä oikeasti inspiroi, innostaa, haluaa lähteä tekemään sitä. Jos otetaan vielä mainintoja, vaikka Elon Musk, minkälaisia niin kuin tavoitteita sillä on, niin kukaan ei tiedä, miten ne toteutetaan semmoisia projekteja. Mutta sitten lähdetään niin kuin tekemään ja selvittää sitä, ja ne selvii siinä matkan varrella.
Ja varsinkin jos joku tiimi haluaa siihen ympärille, se on niin paljon, jos sulla on oikeasti tuommoinen iso tavoite vaikka maskilla, niin kyllä se ihmiset innostuu sitä tavoitteesta, kun se on niin jäätävä iso, että jos sä sanoisit, että okei, että haluan rakentaa joku normaali auton tai haluan vaan rakentaa joku raketin huvikseni, niin ei se saisi semmoista niin kuin innostusta ja semmoista niin inspiraatiota siihen ympärille, mitä se on saanut. Kyllä. Tärkeintä sitten kuitenkin mun mielestä se, että et, niin kuin järki siellä kasassa. Et 2011, kun mä tein isot tappiot omassa bisneksessä, 6-numeroinen tappio, ja se oli yhtä suuri kuin 2 edellisen vuoden liikavaihto. Ei ollut ihan niin kuin sitä osaamista ja kaikkea niin kuin siinä vaiheessa. Mä opin paljon asioita, ja mä sain sieltä ihan hirveän kantin, että niin kuin, taloudellisesti mua ei niin kuin heivata oikein tänä päivänä yhtään mikään. Et, niin kuin, siellä oli niin kuin, kusiset tilanteet, ja mä kaivoin tie ylös sieltä niin kuin käyttämällä että, niin kuin menetelmiä, mitä mä kirjassa puhun ja mun valmennuksessa. Mutta se niin kuin... mihin mentiin? Ajatus katkesi sieltä. Taloudellisen puolelle. Joo, niin. Siis se, että tarvitsee olla niin kuin kuitenkin fiksu niissä sillä tavalla, että ei kannata asettaa semmoisia tavoitteita, tai niin voi asettaa siis mahdottomia juttuja, mutta semmoisia, että sillä tarvitsee olla sitten askeleita, mitkä niin kuin varmistaa sen, että ei aiheuta itselleen niin kuin ihan hirveätä tilannetta. Eli samaan aikaan mä sanoin, että laita isot tavoitteet ja mahdottavat tavoitteet, niin laita sinne esimerkiksi, jos se liittyy bisnekseen. Siellä alussa on hyvä olla vaikka budjettikeskustelu. Jos itse ei ymmärrä budjettia, niin saa mitä haluat ajatuksessahan nämä niin kuin kolmio, saa mitä haluat kolmio, miten toteutetaan mitä tahansa, niin siellä on tavoite, toiminta, ihmiset. Niin jos et sä itse osaa tehdä sitä, niin eti ihminen, joka pystyy auttamaan sua. Ettei niin kuin käy, jos sä oot laittamassa johonkin vaikka rahaa, ja varsinkin sellaista rahaa laittaisit kiinni, mitä niin kuin sulla ei ole varsinaisesti, tai mitä sä voi menettää. Niin kuin järkikäytössä siellä mukana, että niin kuin tsekataan asiat. Niin, että vaikka se tavoite olisi vaikka 10 vuoden päähän, että se olisi silloin epärealistinen, mutta se niin kuin sun nyt, että se mitä sä teet nyt, niin se on niin kuin realistista, se vie joo. Just sinne päin. Joo. Just näiden kysymysten avulla, että mitä joo. Nyt tekemällä kaikesta muusta tulee joko turhaa tai helpompaa. Kyllä. Ja mä käytän nyt 3 valmennuskysymystä. Niin kuin joka päivä, että, niin kuin silleen, että mikä onko mun tavoite, mikä on mun seuraava askel, mikä vie eteenpäin ja kuka voisi mua auttaa. Ja nyt näissä askeleissa mun mielestä on tärkeää, niin kuin, että ne on aina jotain, minkä pystyy ja haluaa toteuttaa. Ja se pitää olla realistinen. Se tavoite saa olla täysin niin kuin epärealistinen, mutta se askel, se pitää olla aina realistinen. Ja osa kysyä, että mitä jos on semmoinen askel, mitä mä uskallan ottaa? No silloin se ei ole se oikea askel, vaan sun pitää tehdä semmoinen askel, mikä sä pystyt. Miten jos askel on ihan järjetön, semmoinen, niin kuin mitä ei kuulu ottaa? No, älä ota sitä. No, mutta en voi sitten tehdä mitään. Niin kuin ihan takuu varmasti, pystyy aina tekemään jotain. Mulla on usein liian fiksautuneita siihen, että se on tää. Mä näytän valmennuksesta Kilimanjaron kuvaa. Mä kysyn, että näyttäisit kuinka monta polkua tänne menee, tänne vuoren huipulle. Ja se on se niin kuin vertauskuva siihen, että jokaisen tavoitteeseen menee ihan äärettömän monta tietä. Mutta jos mulla on fiksattuna siihen, että kun se on tää, on pakko mennä tätä tietä. Ja sitten kun siellä tulee este, niin sitten on semmoinen niin kuin turhautuminen ja ei ollut mahdollista. Ja pitäisi nähdä se, että okei, niin kuin se kokonaiskuva, että okei, mitä kautta mä voin mennä eteenpäin. Niin vähän sielläkin, mitä jos sanoit, että se tuntuu mahdottomalta siinä matkalla, mutta silloin on vaan otettava yksi askel aina kerralla eteenpäin. Tai siinä triathlonissa, niin se vaan on pakko vaan elää mieti, jos lähdet just uimaan, että mitä siellä on tulossa todella kaukana, niin kuin on tulossa lenkkeily ja kaikki. Vaan mieti siinä hetkessä just, että nyt uijaa. Kyllä. Ja triathlonissa mä aikana käytin siis sitä kanssa, että niin kuin yleensä ne on kierroksia. Että mennään yksi uinnin kierros, sitten mennään toinen uinnin kierros. Mennään yksi pyöräilykierros, toinen. Niin aika paljon niin se mieli keskittyy vaan siihen kierrokseen. Ei koskaan miettimään sitä seuraavaa kierrosta tai seuraavaa lajia, vaan ihan vaan sitä, että mikä on se nyt, missä mennään. Ja kierros jakautui vielä pienempiä osin, niin kuin, että yhteen suoraan ja näin. Ja silloin mä osasin käyttää sitä urheilussa. Mä en varsinaisesti tiedä, mistä mä olin oppinut sen. Mutta mä osasin käyttää sitä urheilussa. Sitten mä rupesin soveltaa sitä vaan muuallekin elämään. Että niin kuin, okei, että miten mä pääsen tonne? No mikä se niin kuin, tavallaan pieni askel tässä, mikä johdattaisi sinne suuntaan. Ja aika paljon ihmiset kokee sitä, mutta miksi mä otan tämän askelen, kun mä tiedän sitä, miten mä tänne seurataan. Ei sun tarvitse tietää. Vaan niin kuin, että lähde kehittämään sitä. Mutta kuitenkin sillä niin kuin, jotenkin haluan tässä, kun tiedät varmasti niin kuin bisneskuuntelijoita ja näin, niin se, että niin kuin tärkeää se, että ei oteta niin kuin että jos siellä otetaan vaikka joku tosi iso riski, niin se on hyvä olla se askel, joka tsekkaa, että se riski ei kaada kaikkea.
tämä on semmoinen, niin minkä mä oon oppinut kantapään kautta, että mä olisin voinut monta juttua niin varmistaa. Mä oon niin paljon maksanut itse noista seminaareista, mitä meillä on ollut. No tästä voi ihan hyvä, että sitten vähän tuosta puhut todella paljon, mitä itsekin nähdään mulle niin erittäin tärkeänä niin muutoksessa. Jos haluat muuttaa oma elämässä, niin just niin ihmiset siinä ympärillä ja se ympäristö, niin miten itse näet niin tämän ympäristö ja ihmiset siinä, niin miten tärkeänä? No siis onhan se, jos koko saa mitä haluat ajatus ja se kirja niin keskittyy saa mitä haluat kolmia ja siinä on kolme osaa, tavoite, toiminta ja ihmiset, niin se on yksi kolmesta. Ja muutenkin mä koen, että elämässä mulle kaikista tärkeintä on ihmiset. Niin oikeastaan millään mulle ei mitään merkitystä kuin ihmisille. Ja mä en tiedä, tarviiko kaikkien tuntee hirveästi ihmisiä, mutta mä koen, että yksi ongelma, mikä on, että ihmisillä on liian pienet piirit. Ja paljon tapaa niin kuin ihmisiä, jotka tuntee vain muutaman ihmisen. Tavallaan vain muutaman ihmisen. Ja sitten jos niin kuin sanotaan, että sulla on kolme hyvää ystävää, ja kahteen niistä sä et voi oikein kunnolla luottaa, tai niitä ei kiinnosta olla sun kanssa, niin jää enää paljon jäljelle. Mutta jos se niin kuin piiri on laajempi, niin se ei haittaa, vaikka siellä on niin kuin sellaisia ihmisiä, jotka tekee vähän omia juttuja ja näin edespäin. Mun mielestä on tärkeää, että on ympärillä ihmisiä. Ja niitä on, siis täällä on 7 miljardia ihmistä. Että kukaan ei mun mielestä voi sanoa, että ei ole ihmisiä, vaan niitä on. Se on vaan siitä kiinni, että lähtee tutustumaan. Missä mun mielestä ja huikeeta se, että meillä on some. Niin kun pystyy tutustumaan käytännössä ihan kenen tahansa niin kun, eri puolta maailmaa. Ja sieltä niin kun, tavallaan, että kun mä muutin pääkaupunkiseudulle, en mä täällä niin kun, tuntenut tavallaan ketään. Ja matkan varrella on tutustunut ihan hirveästi ihmisiin. Nyt tällä hetkellä mä asun tuolla Karjaloheilla, mä en tunne sieltä oikein ketään. Mutta mä ajattelin, että jossakin vaiheessa mä rupean niin kun, tutustumaan niihin ihmisiin. Et mun mielestä on tärkeää tuntea sitä lähiympäristöä ja etsiä siitä omasta lähiympäristöstä niitä ihmisiä, kenen kanssa itsellä on kaikista kivoa viettää aikaa. Et mun mielestä kaikkien ihmisten ei tarvitse tulla toimeen kaikkien kanssa. Ja sitten meillä on aikakausia, milloin me ollaan enemmän joidenkin kanssa ja enemmän toisten kanssa. Ja ne vähän niin kuin vaihtelee elämän matkan varrella. Mutta mun ideologia on ollut se, että ystävyys aina on. Ja mä pyrin rakentamaan jatkuvasti lisää ystävyyssuhteita. Ja siinä on niinku tavallaan, että on ne tietyt ystävät, jotka on niinku kaikista lähimpänä mua, mutta sitten on niinku iso joukko niinku ihmisiä, ketä mä pidän niinku ystäviin. Niin kuin sanottu, niin mikä niinku oot niinku viiden lähemmäs ystävän niinku keskiarvoperiaatteessa. Joo, et kannattaa miettiä, ketkä on niitä, kenelle avautuu kaikista eniten. No mä oon pitänyt itse asiassa semmoista aika, että mä otan paljon ihmisiä lähelle ja avaan ihmisiä, niin avaan niin kuin omaa elämää aika helpostikin ihmisille. Se on ollut mun niin kuin tapa tutustua uusiin ihmisiin. Että joskus omat läheiset ihmiset, että miksi puhut niin kuin täysin tuntemattomille ihmisille tommosia niin kuin ihan henkilökohtaisia asioita. No se on vähän niin kuin se, että sitä kautta tutustuu ihmisiin, kun itse heittäytyy niin kuin kertoa juttuja. Ja silloin myös näkee, että miten toiset suhtautuu ja he ehkä uskaltaa kanssa avautua. Ja tavallaan niin kuin mun mielestä ihmissuhteessa, että mitä nopeammin sä pääset syvälle sinne ihmissuhteeseen, niin sä näet, että mihin se suhde voi kehittyä. Ja sillä niin kuin aika useinkin tapaan ihmisiä, kenen kanssa on se, että vau, wow, että tosi siisti tyyppi ja tämän kanssa voisi tehdä niin vaikka mitä elämässä. Silti meillä on rajallisesti aikaa. Että niin kuin pitää aina valita, että kenen kanssa lähtee mitäkin toteuttaa. Mutta mun mielestä se tärkeää ihmisissä on ymmärtää se, että niin kuin meillä on täällä yksi, ja sitten se, että mitään ei kannata yrittää tehdä yksi, että me enemmän hyödyntäisiin sitä, että tehdään asioita yhdessä, ja ei jää yksin haasteiden kanssa. Että aina kun on haaste, mä käytän tämän valmennuksen sille, että mä sanoin, että mä olin ennen se, joka niin kuin saattoi kuukausia painia jonkun asian kanssa ja niin kuin pyyti apua. Niin sitten rupesin lyhentämään sitä aikaa. Ja mä suosittelen sitä myöskin niin kuin tämän kuuntelijoille, että niin kuin rupeat lyhentämään sitä aikaa, missä vaiheessa pyydät apua. Ja mä lyhensin sitä 2 kuukaudesta 2 viikkoon, sitten 2 päivään, 2 tuntiin, 2 minuuttiin. Nykyään se on niin kuin, että 2 sekuntia, niin kuin, se on pitkä aika. Että 1, 2, no niin, nyt mä soitan. Ja niin kuin, ei jää yksin sen asian kanssa, vaan pyytää apua. Ja tämä on niin kuin mun mielestä
Mielenkiintoinen oppi. Justi se mun yksi mentori Darren Hardy muistutti mua siitä niin kuin hänen videoissaan, että ihmiset tykkää siitä, että heille pyydetään apua. Darren Hardy on itse asiassa ensimmäinen tällainen self-help-kirja, mikä mä oon lukenut, Compound Effect. Joo. Siitä mun lähti itse asiassa toi koko niin kuin kiinnostus tähän alaan. Mut hei, sit seuraava kysymys. Jos saisit foorumin tän seinän viikoksi itälläs, että siinä saisi lukea ihan mitä vaan, joku fraasi, mutta ei uskalla innostaa, tai sit sun oma nimi, mitä siinä lukisi? Pistä viestiä suomalaisille ihmisille. Joku tämmönen vähän syvällisempi. Semmoinen juttu, minkä mä oon kirjoittanut tosi paljon moniin kirjoihin niin kuin saatesanaksi, niin suurin osa on sitä, että rohkeutta toteuttaa omaa elämääsi ja uskoa itseesi. Ihmiset tuntuu tarvitsevan rohkeutta. Sitten niin uskalla innostua tavallaan liittyy myös siihen, se niin kuin uskallus, rohkeus. Ja ihmiset puuttuu semmoista uskoa itsensä rakastamista. Että uskaltaisi niin kuin uskoa siihen, mitä on. Ja yksi, mikä sitä vie pois, on se, että vertaa muihin. Lopeta se muiden vertaaminen, tai muihin vertaaminen. Ja uskalla olla itsesi ja niin kuin pitää niitä omia ajatuksia hyvinä ja niin, omaa elämää arvossa. Se oli hyvin sanottu. Tuo on paha tuo vertaaminen, mitä pidemmälle mennään nykypäivänä. Se on vaan niin kuin vaikeampaa, kuin ihan sosiaalisen median kauttakin on niin kuin kaikki, varsinkin mitä nuorempi on nykypäivä, niin se kasvat siinä, että se koko ajan niin jatkuvasti vertaat itseäsi johonkin. Se on tosi pahaksi näen itse niin kuin nuorelle ihmiselle sen. Joo. Nimenomaan, koska aina löytyy joku, jolla enemmän fyrkkaa tai varmasti enemmän kavereita. Tai... Kyllä. Ja siis se, että jos haluat saada jotain aikaa, niin on hyvä seurata muita ihmisiä ja oppia muilta ihmisiltä tähän niin kuin ihmisaiheeseen liittyen. Mutta sitten jos sä haluat oikeasti tehosta tehdä asioita, niin ota aikaa, niin kuin sille, että älä niin kuin seuraa ketään, älä niin kuin katso mitään somea ja muuta, keskity niin kuin siihen omaan tekemiseen. Todellakin. Mikä on Ilkka Koppelonen, mikä on semmoinen perintö, minkä haluat jättää tälle maailmalle pitkä monien vuosien jälkeen, kun olet poissa täällä? Mikä on semmoinen perintö? Tämä on varmaan aikaa kertaa, kun ihan tämmöistä niin kuin kysytään. Nyt mun mission on ollut nämä vuodet se, että Suomeen ei tulisi enää yhtään katkeraa vanhusta. Eli niin kuin jollakin tavalla... Se on aika vaikea. Ja siis mitä perustuu? Siis se, että harvoin näkee katkeria vauvoja, katkeria lapsia. Että me ei siis synnytä semmoisena, vaan niin kuin se on enemmän, että me kasvetaan matkan varrella katkeriksi. Ja toivottavasti kukaan meistä ei kasva sellaiseksi. Ja jos joku on kasvanut, niin no, semmoista tapahtuu. Mutta siis mun ajatuksen mukaan se johtuu siitä, että ei ole matkan varrella uskallettu toteuttaa sitä omaa elämää. Ja siinä on saattanut olla se rohkeuden puute tai se, että verrannut, että muut pystyy, mutta en mä, tai mikä ikinä onkaan se syy. Niin se, että ihmiset uskaltaisi rohkeammin toteuttaa sitä omaa elämänsä ja toteuttaa haluamia asioita ja nauttia omasta elämästä. Et ei tarvitsisi niin kuin olla se katkera vanhus joskus, että niin kuin, tämä elämä on mennyt johonkin hukkaan. Ja kyllä se varmasti se niin kuin perintö jollakin tapaa on, että ihmiset on enemmän saanut sitä rohkeutta ja varmuutta ja itsensä rakastamista ja semmoista, että on nauttinut omasta elämästä enemmän. Ja tätä tukeakseni toi Saa mitä haluat -kirja on ollut tärkeä juttu ja nyt se saa jatkoa ja sitten sen jälkeen se saa jatkoa nuorten kirjalla ja tuossa fiilistäni sitä, että lapsille tulisi oma versio ja niin kuin silleen, että se on niin kuin yksi tapa lähteä viemään sitä. Mielenkiintoista. Onko muuta mitään mielen päällä, mitä haluaisit jakkaa? Oliko Henkalle vielä joku kysymys tähän loppuun? Aika alkaa loppumaan meidän lähetyksestä. Onko mitään sellaista, mitä sä olisit halunnut, että me oltaisiin kysytty sulta? Tai joku semmoinen, mitä me ollaan kysytty? No, siis asiahan riittää siis toki kuinka paljon. Ja tässä on menty monta asiaa itsensä kehittämistä, saa mitä haluat ja kaikkea. Tony Robbinsista. Sä olet käynyt paljon seminaareissa. Joo. Miten sinne päästään messiin? Etkö se vie suomalaisia itse asiassa sinne? Joo, ollaan viety. Se oli itse asiassa niin kuin ihan ensimmäisen juttu, mitä mä tein vuodesta 2007 lähtien. Ja toki niin kuin sinne järjestetään, että jokainen saa lähtemään niin kuin omalla tavalla ja annetaan vinkit matkaan. Ja
annetaan etukäteen valmennusta siihen, että miten sä saat tuosta kokemusta parhaan mahdollisen irti ja miten sä viet myöskin sitten asiat käytäntöön parhaalla tavalla niin kuin sen jälkeen, että se ei jäisi vaan semmoisessa 4 päivän hulluttelupiikiksi siinä omassa elämässä. Ja tietysti olette tervetulleita matkaan mukaan, että nyt tähän seminaari siirtyy just keväältä syksylle tuon epidemian takia. Mutta Robinsilla on ollut iso vaikutus mun elämään ja se oli mun ensimmäinen itsensä kehittämisen seminaari. Yeah. Ja sillä niin kun, siitä on tullut semmoinen tietty juttu ja varmasti monet niin kun Robinsin opit näkyy omassa elämässään. Mutta sieltä on tullut esimerkkinä yhtenä tärkeänä oppina sieltä ihan alusta, minkä mä muistan, niin se, että se tarina, mitä sä kerrot itsellesi, vaikuttaa aina. Jos sä haluat muuttaa sun elämää, niin muuta sun omaa tarinaa. Ja tämä muuten, mä aikanaan silloin opiskelin, mun kysyttiin, että haluatko sä lähteä sinne Robinsin seminaariin. Mä ajattelin, että okei, on tämmöinen once in a lifetime juttu. Ja mä oon siellä ollut nyt 13 vuotta joka vuosi. Once in a lifetime. Se oli semmoinen once in a lifetime juttu, joka käänti niin kuin kaiken elämässä eteenpäin. Että se toi niin kuin silleen uuden elämän. Mutta toisin kuin niinku, siellä on paljon niitä, myöskin niitä, jotka menee sinne ja tajuaa, että ne haluaa olla myös valmentajia. Mutta vaikka mä oon niinku valmentaja nykyään ja se on lähtenyt sieltä Robinsilta, niin mä itse asiassa päätin, että musta ei ikinä tule valmentaja siellä. Yeah. Että mä päätin, että mä haluan tuoda esiin niitä hyviä valmentajia. Eli siis silloin kun mä mietin, että mä haluan tehdä, niin viedä eteenpäin itsensä kehittämistä, niin mä ajattelin, että täällä on huippuvalmentajia, että mä haluan tuoda niitä hyviä esiin, että niinku, et mun ei tarvitse ikinä tässä. Mutta no nyt sitä, niin polku oli sitten kuitenkin toisenlainen. Se oli tässä siinä, otit se askeleet, ikinä tiennyt, mihin se johti tänne. Eli ikinä olisi tiennyt, että tämmöinen se matka tulee olemaan. Ei, sitä ei tiedä niin kuin etukäteen, sen tietää sitten jälkikäteen. Mutta se, miksi minusta tuli valmentaja, mä osallistuin mun hyvän ystävän, silloin ei ollut vielä ystävä, oltiin nähty, mutta näin, Rajalla Ilkan kurssille. Ja siellä mä opin mielestä sellaisia juttuja, että miten yksi pieni muutos sai aika ihan järkyttää muutokseen. Niin kuin mä sanoin, yksi pieni muutos mielessä. Ja se oli se, mikä mut sai kiinnostumaan valmentamisesta ja niin kuin mielestä. Ja tämä on se, niin kuin mitä osittain tuotinkin sitä, että mietitään vain mikä se pieni askel, mutta se, että mitä mä haluaisin, että ihmiset ymmärtää enemmän, niin on se, miten älyttömän pienillä muutoksilla pystyy muuttamaan omaa elämänsä täysin. Vaikka se, että jos nyt tuntuu, että ei niin kuin täysin tyytyväinen omaa elämää, niin se ei vaadi niin kuin pitkää aikaa ja älyttömän isoja muutoksia, vaan se voi olla niin kuin tosi pieni juttu, mikä saa aikaan sen koko, niin kuin koko muutoksen. Ja meidän tarvitsee olla vain yksi muutos, joka johtaa taas seuraavaan. Ja tämä on siellä compound-effektiksessä. Just ja, tähän. Ja just se nimenomaan se eksponentiaalinen kasvukärry, korkoa korolle -efekti. Että sä laukaset sen, vaikka olisi siis joku, että sä olet petassut sängyn, joka on. Kyllä. Niin kuin ihmiset näkee silloin, kun ne haluaisi muuttaa elämänsä sen niin vaikeana polkuna, ne luulee, että pitää muuttaa tuo. Ne näkee sen ihan mahdottomana, mutta kun sä voit vaan muuttaa yhden pienen asian elämästä ja siitä se lähtee sitten niin kertymään. Kyllä, just näin. Hei, tähän loppuun vielä. Kerrohan kaikille katsojille, ketkä haluaa oppia lisää Koppelomäen Ilkasta, niin mistä kannattaa seurata sinun juttuja? Mistä kannattaa seurata? Laita Ilkka Koppelomäki Googleen, se on sitten minä, joka ikisessä kohdassa ei ole kahta kaveria. Ja laita seurantaa vaikka Instagramissa tai jossain muussa somessa. Ja joka viikko tulee itsensä kehittämisen viikkokirja, että se on myös semmoinen, mikä kannattaa laittaa seurantaa. Löytyy joko Uskalla innostus -sivulta tai mun omilta sivuilta. Mahtavaa. Hei, paljon kiitoksia Ilkka ja pistä Ilkka seurantaa ja pistä podcast ilmiö seurantaa, jos et ole vielä pistänyt, niin paljon kiitoksia oikein. Kiitos sulle Ilkka. Kiitos, tämä oli ihan mahtava juttu päästä teidän haastatteluun ja oli tosi huippu haastattelu. Yes. Ja kiitos kaikille, jotka kuuntelee tätä. Yes, mahtavaa.